hyvät naiset ja herrat. Tervetuloa Lahteen ja tervetuloa valtakunnalliseen lastenkulttuurifoorumiin. Ladies and gentlemen, welcome to Lahti and welcome to the National Children's Culture Forum. Mina damer och herrar, välkomna till Lahtis och välkomna till det nationella barnkulturforumet. Minä olen Helmi Luttinen Lahden nuorisoteatterista ja toimin tämän avajaistilaisuuden juontajana. Tämä vuosittain järjestettävä valtakunnallinen lastenkulttuurifoorumi tarjoaa paikan lastenkulttuuripoliittiselle keskustelulle ja se onkin oivallinen verkostoitumistilaisuus kaikille alan toimijoille. Lastenkulttuurifoorumin järjestämisestä vastaavat tänä vuonna Suomen lastenkulttuurikeskuksen liitto ja lastenkulttuurikeskus Efekti. Lahti on Euroopan ympäristöpääkaupunki. Tämän vuoden teemana meillä täällä foorumissa onkin ympäristöystävällinen lastenkulttuuri ja taidekasvatus. Keskustelun aiheina foorumissa ovat muun muassa lasten ja nuorten ympäristö- ja ilmastoahdistuksen käsitteleminen taiteen keinoin sekä lastenkulttuurin kestävä kehitys. Seuraavien kahden päivän aikana saamme kuulla mielenkiintoisia esityksiä erilaisista tutkimuksista, hankkeista, projekteista ja kiertueista, joita on toteutettu eri puolilla Suomea. Kestävän tulevaisuuden indikaattorit, hiilijalanjälki, biodiversiteetti, ilmastoilahdus, hyvä lähiympäristö, etätaideharrastukset, ekologinen ja yhteisöllinen taiteen tekeminen, lapset, nuoret ja koronakriisi. Tässä siis esimerkkejä teemoista, joista kuulemme lisää tänään ja huomenna. Foorumin alkusoittona kuulimme Johann Sebastian Bachin Gavotin ranskalaisesta sarjasta. Sen meille esittivät Lahden konservatorion opiskelijat Milja Paloneva trumpetti ja Väinö Karhos klarinetti. Pian kuulemme valtioneuvoston ja Lahden kaupungin tervehdyssanat foorumiyleisölle. Lahden kaupungin tervehdyksen tähän tilaisuuteen tuo kaupunginjohtaja Pekka Timonen. Sitä ennen minun on ilo ja kunnia kutsua tänne lavalle tiede- ja kulttuuriministeri Antti Kurvinen. Olkaa hyvät. Hyvät lastenkulttuurin asiantuntijat, ladies and gentlemen, kaikki lastenkulttuurin ystävät, me lapsen mieliset, hyvä yleisö niin paikan päällä kuin sitten virtuaaliyhteyksien päässä. Erityisen mukava on nähdä meitä IRL olevia in real life. Mulle tuli yhteen kansainväliseen kokoukseen kutsu, niin siinä sanottiin, että meeting will be held in IRL, in real life. Ja kiva nähdä real life erityisesti ja totta kai mukava, että on etäosallistujakin osataan arvostaa tällaisia asioita viimeisen puolentoista vuoden jälkeen. Ja tervetuloa myös tähän tilaisuuteen meidän ulkomaiset osanottajamme. Hjärtligt välkommen våra nordiska vänner också. Tämän vuoden lastenkulttuurifoorumin teema, vuoden 2021 lastenkulttuurifoorumin teema on erittäin ajankohtainen ympäristöystävällisyys. Huoli ilmastonmuutoksesta, lajien säilymisestä ja siitä, millaisen tulevaisuuden tässä maailmassa lapsemme ja lapsenlapsemme saavat, on maailmanlaajuinen. Lapset ja nuoret, kun katse on aina lapsilla ja nuorilla eteenpäin iloisesti, ei peruutuspeiliin, niin lapset ja nuoret ovat oikeastaan läpi historian pitäneet esillä meille aikuisemmille ympäristön kannalta keskeisimpiä ratkaisuja ympäristöystävällisempää elämäntapaa. Lapsen oikeuksien mukaisesti lapsilla pitää olla mahdollisuus vaikuttaa itseään koskeviin asioihin, luonnon kestävyyden lisäksi erityisesti myös rakennettuun ympäristöön. Sitä ei koskaan saa unohtaa vaikkapa kunnallisessa päätöksenteossa. Lasten huoli ympäristöstä pienenee, kun me aikuiset otamme vastuun, annamme oikeaa tietoa ja tarjoamme lapsille mahdollisuuden käsitellä ympäristökysymyksiä moniin kullekin ikätasolle sopivin tavoin. Asioiden käsittelyssä lapselle sopivalla tavalla myös lastenkulttuurilla on tärkeä tehtävänsä. Tuoreena esimerkkinä on vaikkapa Arki Internationalin uusi eurooppalainen Bauhaus-hanke, jossa lapset pääsevät visioimaan rakennetun ympäristön tulevaisuutta. Hyvät kuulijat,
Suomen lastenkulttuurille on ominaista lapsilähtöisyys. Lastenkulttuuri pyrkii vastaamaan lasten toiveisiin ja se pyrkii tunnistamaan lasten mielikuvituksen ja luovuuden mahdollisuudet. Lastenkulttuurimme ei lähde ylhäältä alaspäin siitä, mitä me aikuiset haluamme lapsille ikään kuin tuputtaa tai syöttää, vaan ollaan aina pyritty siihen lasten lähtökohdista alhaalta ylöspäin miettimään, mikä olisi kiinnostavaa ja elämyksellistä ja ajatuksia herättävää. Lapsilla on luontaisesti valtaisesti uteliaisuutta, optimismia, ennakkoluulottomuutta. Lapsilla on ominaista nähdä asioita toisin ja hakeutua kohti uusia ratkaisuja, tosiaan katsetta sinne tuulilasiin ja tulevaisuuteen, ei peräpeiliin. Lapsilähtöisyys näkyy myös yhdessä tämän hallituskauden tärkeässä uudistuksessa, harrastamisen Suomen mallissa. Harrastamisen Suomen malli ja tämä nimi, miksi siinä on se Suomen malli, niin oikeastaan tulee siitä, että Islannissa vastaavia ratkaisuja lasten ja nuorten harrastamisen osalta tehtiin parisen kymmentä vuotta sitten, ja se on puhuttu Islannin mallista, ja me olemme sitä opiskelleet sitten. Tämä Suomen malli on suomalainen, ei islantilainen, mutta että siinä on siitä viitteitä, ja siksi nimi on tämä harrastamisen Suomen malli. Ajatuksena on se, että osana koulupäivää tuodaan lasten toiveiden mukaisia harrastusmahdollisuuksia. Tavoite on se, että jokaisella lapsella olisi Suomessa jatkossa mahdollisuus mielekkääseen harrastukseen perhetaustasta ja asuinpaikasta ja vanhempien tulotasosta ja muusta tilanteesta huolimatta. Ja juuri tavallaan pieni asia, mutta sinänsä aika omalla laillaan hieman vallankumouksellinenkin harrastusmahdollisuuksien kehittämisessä ja lapsilähtöisyydessä on se, että niin yksinkertaisesti toimitaan niin kuin yksinkertainen juttu, kysytään lapsilta itseltään, että mitä olisi kiva harrastaa, ei niin, että vaikkapa kulttuuriministeri miettii, että mikä sopisi lahtelaisille lapsille mukavaksi koulupäivän yhteen harrastukseksi. Tämä harrastamisen Suomen malli toimii nyt jo 250 kunnassa, eli valtavassa enemmistössä, taitaa olla 70-80% Suomen kunnista, valtava enemmistö kuitenkin, jos missä jo toimii tämä harrastamisen Suomen malli. Ja tavoitteeni on se, että tällä vaalikaudella tästä tehdään pysyvä toimintamuoto, jatkuva toimintamuoto. Tämä on todella kova ja iso ponnistus. Meillä on hyvin erilaisia kuntia ja erilaisia koulurakenteita ja monenlaisia taustamuuttujia. Yksi iso haaste on löytää ohjaajia koko Suomeen ja moneen erilaisiin harrastuksiin. Siinä teemme töitä ja oleellista harrastamisen Suomen mallin toteuttamisessa on, että tähän pitää saada mukaan kaikki sektorit. Totta kai se tapahtuu koulupäivän yhteydessä, tuodaan vähän sitä eurooppalaista ehyempää koulupäivää. Ja siinä on kunnilla, kaupungilla, julkisella sektorilla iso rooli, mutta on tärkeää, että hyödynnetään, niin kuin moni kunta onkin hyödyntänyt, yksityisiä palveluntuottajia sen harrastuksen järjestämisessä ja sitten meidän upea kansalaisyhteiskunta, eri seuroja ja yhdistyksiä näiden harrastusten käytännön toteuttamisessa. Hyvät kuulijat, tästä harrastamisen Suomen mallista ja siitä, että miten siihen saadaan riittävästi ohjaajia, päästään siihen, mikä on Suomen taide- ja kulttuurikasvatuksen laadun tae. Kyllä, kulttuuri- ja taidekasvatuksen laadun tae ovat ohjaajat, lasten kulttuurin ammattilaiset. On iso asia se, että harrastamista tarvitaan. Itsekin kävin viikonloppuna kotikaupungissa katsoa harrastajateatteria ja itsekin olen teatteria harrastanut, mutta oikeastaan sitäkin pohjaa vasten niin on valtava rikkaus se ja erittäin tärkeä asia, että meillä on ammattilaisia toimimassa taide- ja kulttuurikasvatuksen ympärillä ja sitä harrastamista tukemassa. Ja se tuo tiettyä laatua ja tiettyä kykyä sovittaa se kulttuuritoiminta ja taidekasvatus lapsen ja nuoren kehitystason mukaisesti. Taide- ja kulttuurialan ammattilaisten ja taide- ja kulttuurialan lapsille ja nuorille ohjaustyötä tekevien koulutustaso on meillä korkea. Ja nimenomaan te, arvoisat taidekasvattajat, yleisötyön ammattilaiset, museopedagogit ja muut kulttuurialan ammattilaiset, te olette se selkäranka. Te olette se selkäranka meidän lasten kulttuurille. Kiitos, että
olette olemassa ja teette sitä teidän työtänne ja me annatte intohimonne viedä ja viette lapsia ja nuoria kulttuuri- ja taiteen poluille. Niin se itselläkin on ollut, kun vaikka sitä teatteria rupesi silloin alakouluikäisenä harrastamaan, niin ammattilaiset siinä auttoi ja vei sille polulle, että kulttuuri tuli osaksi omaa elämää ja kiinnostuksen kohteeksi. Maailma ympärillämme muuttuu ja lastenkulttuuri muuttuu maailman muutoksen mukana. Hallitus on osoittanut tällä vaalikaudella 7 miljoonaa euroa lisärahoitusta lastenkulttuuri yleis- ja hankeavustuksiin. Rahoitus on painottunut tälle vuodelle 2021 ja viime vuodelle, ja 82 innovatiivista hanketta on voitu käynnistää tällä tuella. Pidän näiden hankkeiden erityisenä arvona sitä, että ne tuovat alan toimijoita yhteen ja tarjoavat lastenkulttuuriammattilaisille mahdollisuuden kehittää omaa osaamistaan ja samalla viedä lastenkulttuuria kokonaisuutena eteenpäin. Hankkeiden tarkoitus on, että ne eivät jää vain hankkeeksi ja toimintakertomuksiksi, projektikuvauksiksi hankkeesta, vaan että niistä jää pysyvä jälki. Ja sen vuoksi opetus- ja kulttuuriministeriö haluaa varmistaa, että nämä hankkeet saavat näkyvyyttä ja tuloksia voidaan skaalata ja benchmarkata pitkin maata joka puolelle. Tähän liittyen pidämme seminaarin 15. päivä joulukuuta Helsingissä Ateneumissa ja toivotan teidät jo tässä tervetulleeksi myös tässä tilaisuudessa tähän aiheen seminaariin 15. päivä joulukuuta. Hyvät lastenkulttuurin ystävät, hyvät kuulijat. Lopuksi haluan lähettää kiitokset Suomen lastenkulttuurikeskusten liitolle, lastenkulttuurikeskusefektille ja Lahden kaupungille tämän lastenkulttuurifoorumin järjestämisestä. Lastenkulttuurifoorumi on osoittautunut erinomaiseksi ja suosituksi kohtaamispaikaksi alan tekijöille. Ja niinhän se on, että myöskin kulttuuri ja erityisesti kulttuuri on ihmisten välistä. Ilman ihmisiä, erilaisia ihmisiä, ilman ihmisten kohtaamista, vuorovaikutusta, ilman empatiaa, tunteita, oppimista ei voi olla kulttuuria ja taidetta. Ja siksi tällaisia foorumeita ja tämmöisiä tilaisuuksia tarvitaan. Näillä sanoilla haluan lausua Suomen valtioneuvoston hallituksen tervehdyksen tälle lastenkulttuurifoorumille ja toivottaa niin valtioneuvoston kuin opetus- ja kulttuuriministeriön ja omastakin puolesta oikein onnistunutta foorumia ja vielä kerran kiitos sitä työstä, mitä teette suomalaisen taiteen ja kulttuurin tulevaisuuden eteen. Ministeri, hyvät ystävät, dear friends, kära vänner. Ja tietenkin erityisesti kaikki te lastenkulttuuritekijät, toteuttajat ja asiantuntijat. Tervetuloa Lahteen, kulttuurikaupunkiin ja Euroopan ympäristöpääkaupunkiin. Tänään ympäristöpääkaupunki vuonna on erityisen mukava saada teille tänne Lahteen, koska ympäristöasiat ja kulttuuriasiat ovat lahtelaisten ja Lahden sydäntä lähellä. Ja ympäristöasiat ja teemat ovat tietenkin myös lastenkulttuurissa kasvava ja kehittyvä tärkeä teema. Meidän vuotemme Euroopan ympäristöpääkaupunkina alkaa olla lopuillaan, mutta työ jatkuu. Lahden tavoite ja tie, jolla olemme, on olla ensimmäisenä suomalaisena kaupunkina hiilineutraali vuonna 2025. Ja rakkaat ystävät, se on huomenna. Lasten kulttuurikasvatus on ollut Lahdessa jo pitkään tärkeä asia, johon me olemme myös satsanneet. Hyvänä esimerkkinä on peruskoululaisten jo vuodesta 2009 käynnissä ollut kulttuuriohjelma, jossa jokaisella luokalla koululaiset pääsevät tutustumaan kulttuurilaitoksiimme hyvän ohjelman mukaisesti. Toisen ja kuudennen luokka-asteen ohjelmassa ovat Sinfonia Lahden konsertit, joiden pitopaikkana on tämä hieno Sibelius-talo ja sen hieno konserttisali. Ja sitä tarjotaan myös koko Päijät-Hämeen lapsille.
Tässä tietenkin hyvä yhdistää nämä kaksi asiaa ja kertoa tietenkin teille se fakta, että Sinfonia Lahti on myös maailman ensimmäinen hiilineutraali sinfoniaorkesteri. Että osaamme myös yhdistää nämä asiat. Ja tällä esimerkillä tekeminen ja johtaminen on minusta se asia, jolla Lahti tekee. Tämä on tekijöiden kaupunki. Meillä kulttuuriohjelma tavoittaa lähes kaikki peruskoululaiset. Normaali lukuvuonna käyntikertoja on 13 000, ja meillä on siis 120 000 asukkaan kaupunki. Tämä on mahdollista vain sillä, että sekä koulut että meidän kulttuurilaitokset ovat sitoutuneet ja panostavat asiaan. Kun jokainen lahtelainen lapsi, ja niin sen pitää olla, on saanut vierailla koulupolkunsa aikana kaikissa meidän hienoissa kulttuurilaitoksissa perusopetuksen puitteissa, on se juuri sitä hyvää, tasapainoista, tasa-arvoista, kestävää kehitystä. Ja ensi keväänä muuten Lahteen avataan uusi taidemuseo Malva. Meidän pitkäaikainen haave siitä, että kaupungissa on tarkoituksia rakennettu kunnollinen suuri taidemuseo, toteutuu ensi keväänä. Ja toivotankin jo ministerin varustautumaan avajaisiin loppukeväästä. Lastenkulttuurikeskus Efekti vastaa erinomaisesti lasten tasavertaisen osallistumisen haasteeseen, ja minusta on hyvä esimerkki onnistuneesta taide- ja kulttuuritalouden kuntayhteistyömallista, ja varmaan se voisi toimia muuallakin Suomessa. Meillähän kaikki Päijät-Hämeen kunnat tekevät yhteistyötä Efektin kautta. Paitsi että ollaan tekijöiden kaupunki, niin haluan ajatella, että me ollaan yhdessä tekemisen kaupunki. Lahden lasten talvikarnevaalit on yksi Suomen vanhemmista lastenkulttuurifestivaaleista, ja lähes 3 viikkoa kestävä festivaali on laajan yhteistyöverkoston yhdessä tekemä tapahtuma. Sen pääkohderyhmä on lapset ja nuoret niin yleisönä, osallistujina kuin esiintyjinäkin. Ensi vuonna se järjestetään jo 39. kerran. Ja tietenkin, eihän näitä mitään ole, ellei meillä ole huikeita tekijöitä. Tällä alueella on huikeita lastenkulttuurin tekijöitä. Taidelaitoksissa, vapaalla kentällä, tuodetaan laadukasta lastenkulttuuria vuodesta toiseen. Ja tässäkin foorumissa siitä on tarjolla hurmaavia esimerkkejä. Joten vielä kerran Lahden kaupungin puolesta tervetuloa kulttuurikaupunki Lahteen, tervetuloa Euroopan ympäristöpääkaupunkiin ja tietenkin tervetuloa antoisaan lastenkulttuurifoorumille. Kiitän vielä erikseen Efektiä ja Lastenkulttuurikeskusten liittoa hyvistä järjestelyistä. Ilo nähdä teidät kaikki täällä, niin kuin ministeri sanoi, in real life. Viihtykää Lahdessa ja muistakaa pitää hauskaa. Kiitos.